Ja huomenta täältä Kekkospuistosta. Tänään on taas retkipäivä. Tässä on ollut pari kolme sateista päivää. Nyt on vähän parempaa luvattu keliksi tänään. Lähden tosiaan tänne Urho Kekkosen kansallispuistoon. Täältä Kiilopäältä Suomunlatvan laavulle käppäilen tänä päivänä ja menen tuosta Niilanpään porokämpän kautta eteenpäin. Semmoinen 20 lenkki tänään. Tulee aurinko vähän paistamaan. Linnut laulaa. Kello on 9. Mä tuohon parkkipaikalle ajoin auton ja Saarisilällä oli 1 aste lämmintä ja täällä oli 2 astetta lämmintä. Ei muuta kuin tosta eteenpäin. Olen nyt tässä Niilanpään porokämpän kohdalla vajaa 4 matkaa tänne. 6,1 oli keskinopeus. Vähän siinä hikiä rupesi pukkaamaan tuossa loppunousussa. Sitä en vielä tiedä, mistä mä tulen takaisin sitten. Joka tapauksessa tuosta lähtee tuo polku tuonne. Laavulle ja tuunko takaisin tuolta, todennäköisesti tuon tuolta jostakin takaisin. Tässä tulee risteestä on vasemmanpuolimainen latura Rautalammelle menee tuosta ja tästä mä menen tätä Suomunruoktun suuntaan. 9 Suomunruoktua. 13.26. Ei se käynyt ihan paha päivämatkaksi, jos kävis Suomunruoktussa. 6 kilometriä. Mutta se on ehkä toisella kerralla sitten. Tuossa menee Kuutamakurtossa ja vasemmalla puolella on Niilanpää, oikealla puolella taas kurun oikealla puolella Rautupää.
Tuossa kun oli tuo lampi, niin se on Suomun latva. Suomujoen latva. Siitä alkaa Suomujoki. Toiset pikkuhaarat menee tuonne päin. Mutta kyllä toi on niinku tuolta lammesta virtaa tuosta ja lähtee sitten tuosta pikkuhiljaa. Siinä virtaa Suomun latva. Se onkin tuo Raututunturi tuolla. Rautupää tuolla ja tuosta polkua pitkin pääsee Rautulammelle. Mä jatkan tänne Suomun latvaa alaspäin. Suomun latvan laava tuossa muutaman kilometrin päässä. Täällä alkaa koivu tiputtaa lehtiä ja se on paras ruska-aika. Kohta mennään. Tätä on mennyt jo. Kyllä juomavettä riittää täällä. Puroja tulee tuntureita. No niin, tässä onkin mukava Suomunlatvan laavu. Mukavalla paikalla. Juoda vähän teetä ja suorittaa tankkausta.
kello on vähän yli 2. Keittelin teet tossa ja söin. Ja siinä kävi muutama vaeltaja tossa. Ja siinä tuli juteltua kauan ja kuvattua ja aikaa meni. No nyt mä lähdenkin tänne tunturin kautta takaisin. Tuosta menee paluukin tuosta oikealta puolta. Mutta mä menen sitten suoraan tuonne tunturiin. Tunturin kautta. Elikkä suunta olisi tuossa. Suurin piirtein tuonne suuntaan. En rupea tätä kompassia niin tarkkaan katselemaan, mutta vähän sinne suuntaan. Ei muuta kuin tuosta uron ylitteen ja matka jatkuu. Toisen puron ylitteen.